mullahan on kortti nyt 90, mulla on vielä, nyt ollaan 20 asti on kortti voimassa. Mä nautin autolla ajamisesta ja uusi auto on aina pehmonen ja kiva, sillä on oikein kiva ajaa. Kyllä mä nautin ajamisesta. Ootko hybridiä ajanut aikaisemmin? Hetkinen, siis autoa. Niin. Ajat tuosta talon ympäri, tonne takakulmaan, niin siellä on semmonen luiska, niin ajat sen ylös. Kerran mä ton vai tästä edestä? Tästä vaan heti vasemmalle tonne taloa pitkin ja siinä on liuska. Mulla on ylinopeussakkojakin ennätys kai 5 vuodessa aikoinaan, että mä oon vähän hurjahermanni ollut kyllä. Hienoa. No niin, nyt oli oikein rallimies. Mä olen Miikka Anttila, mä ohjeistan sut tän erikoiskokeen läpi. Onks tässä semmonenkin? 3, 2, 1, aja. Ja vasemmalle kääntyy ja nypyltä oikealle, käännä vaan rattia. Hyvä, ja vasemmalle sitten ei ole kauhean tiukka, melkein täyttä kestää. Varo noita sisällä noita vaaleja, hyvä. Ja sitten taas oikealle samanlainen suurin piirtein. Ei tarvitse paljon jarruttaa, mutta pikkusen pitää jarruttaa. Hyvä, oikein jatkuu. Kiristyy tässä vielä, pikkusen pitää käydessä ja vasemmalle. Sitten mennään puitten väliin kohta. Näin, hyvä, hyvin menee. Tulee tämän jälkeen vielä ihan täyttä. Pikkusen vasemmalle ja saman tien oikein. No niin, hyvä. Juhat sukka, tämähän on hieno. Kun en mä tiedä, mä luulin, että tää oli hieno homma. Voi Jukra sentään. Ja meillä tiedot erikoiskokeen varresta kertovat, että aika olisi ollut loistava, oikein miellyttävää iltapäivää. Miten tämä erikoiskoe sujui? Hienosti meni kyllä. Alku oli vähän vaikea, mutta sitten alkoi kyllä menemään. Kyllä, ja sitten me katsotaan tulokset ja ylivoimainen voitto. Ja tässä aivan ylivoimainen. Onneksi olkoon. Kyllä oli elämäni pitkään aikaan kovin ja reiluin homma, mitä tossa oli kyllä. Voi kun mä onnellinen. Tämä on ihan selittämätöntä. Etenkin sitten loppupuolella, niin se alkoi jo niin nauttia ja meni jo kyllä kaikissa korvissa ja muissa ja lennossa. Voi kuinka se oli ihanaa. Eikä se nyt näkyy, että se tuntuu.